taida olla siltapäijy. Mikä temppeli tuolla oranssilla vai? Niin, tossa ylhäällä. Suottapi ollut, käydäänkö olla jengiä, että varautuu irtautumaan aika nopeesti. Sipsikopteri tulee päälle. Hei, edes ja... Se kuoli. Ai se kuoli, okei. Mekin kuollaan kohta. Siihen se kello. Missä? Mä en näe. Tossa. Nyt on ton kiven takana. Mä kierrän täällä varovaisesti. Keskellä juoksi. Jätkät ei kato yhtään. Keskittykää nyt vähän. Niin on pakko tulla sinne, että tuleeko selät. Ei siellä oo kuin yksi, se on vaan hän. Se on se kiven takana siellä. Tossa se kurkkii nyt. Keltainen merkki. Ampuu mua, ampukaa se. Itse ammui ohista. Päivä ensimmäinen Tinneri. kana. Nyt voidaan lopettaa. Horttaa ja sieltä propalta. Tulee auto tulee. Ei tämmöisestä tuu mitään jätkä. Tämmöisestä tuu. Siellä oli jätkä. Siinä näkyy Ei edessä. Hei, mulla on... Mä oon vielä tässä. Ai perhana, mä tiedän tapaan sut. Hei, joku kuoli. Käsinä. Täällä on takana kaksi. Molemmin puolin taloon. Tulee. Toinen lähtee kiertämään. Jani, missä sä oot? Ammut tota äijää tossa keskellä. Yksi äijä on tässä. Näettekö mun merkin? Sininen merkki. Jani, mene eteenpäin. Yksi äijä on tossa. Toinen tulee sieltä. Toinen Tuolla tulee menee. sieltä oikealta. Jani, mitä sä katot? Sä katot väärää kohtaa sen toisen puolen talon. Okei. Siellä puun ja sen talon välissä. Apua. Yes, Noniin, hyvä. Jani. Hei, tulkaa Ne on kaikki nostaa. tapettu. Nyt Ei vitsi. Hae sipsit. Joo. Ja sitten tuun ootat sekkaa. Ja sit mennään. Menkää. Mikä kovempaa nyt? Tää rummu tuli kovempaa. Se on sinne oikealle, tuossa pihalla nyt se sipsi. Tässä, joo. Niin. Ei, yrittääkö nekin tänne per? Yrittää. Siellä Juoksee. menee. Siellä tulee. Fuck, se oli insta. Tugger. Se koitti tulla nostaa se viimeisiä frendejä. Mä hiilaan ja sit mä nostan teidät tästä. Noniin, nyt hei tarvitse. Muumilta voi tulla Kaksi jäljellä. Muumilta voi tulla nyt 2 jätkää. Siinä on muumi edessä. Hyvä! Viimeinen jätkä. Enää jossain. Mä kuolen tähän. Tuolla puu takana, tossa. Aina, missä? Mikä puu? Mun mielestä vasemmalla, mun mielestä sininen merkki. Nyt oli aivan mahtava peli. Oliko se viimeinen? Tulee jo, hei. Ei ollut, se vaati osumia. Okei. Tulkaa vaan Äkkiä dropit ja Mä kattelen tässä 15 skomp. Medkitti ois tälleen. 15 MG5. Hei, nyt pitäis mennä alueelle MG5. Kuka mua ampuu? Hei! Kuka mua ampuu? Kuoli. Tuli sieltä alueen ulkopuolelta. Hei, tossa on auto tossa mun merkillä. Otetaan jätket pois. Niiden on pakko tulla, otetaan jätket pois. Hyvä Jani. Yes. Otetaan jätket pois.
Mä näen sen. Anna mennä, tapa. Saat tappaa. Tapa vaan. Savu hälvete. Mä ehti nostaa se. Jees. Miten voi olla 3 kanaa putkea? Ihan tajutonta.